Arvoisa puhemies, koulukiusaaminen on äärimmäisen vakava asia. Montako kertaa lapsen mieli pitää kestää kohdata toisen lapsen torjunnan ivan avoimen vihamielisyys? Minkälaiseksi muotoutuvat sen pienen ihmisen minäkuva ja koulumuistot, joka saa päivittäin osakseen pilkan tekoa ja syrjimistä? Kiusaamisessa voi käydä niin, että kiusattu alkaa uskoa kiusaajiaan. Kiusattu voi luulla, ettei hänessä ole mitään hyvää ja että on ihan oikeutettuakin, että häntä kiusataan, varsinkin jos edes aikuiset eivät puutu asiaan. On päivän selvää, että kiusaaminen ei tietenkään johdu siitä, että kiusatussa olisi jotain vikaa. Kiusaaminen ei koskaan sano mitään kiusatusta. Se sanoo ainoastaan kiusaajasta. Tämä on tärkeää muistaa, että kiusaaminen on aina väärin, eikä sitä pidä sietää. Meidän päättäjien ja viranomaisten tehtävä on varmistaa, että kiusaaminen ei häiritse kenenkään koulun käyntiä. Käsillä olevan lakialoitteen keskeinen muutos perusopetuslakiin olisi uusi linjaus, jonka mukaan kiusaaja voidaan siirtää toiseen kouluun. Lakialoite pyrkii helpottamaan kiusaamisellaan erityisen vakavaa henkistä tai fyysistä haittaa toiselle oppilaalle aiheuttavan oppilaan siirtämistä toiseen opetuksen järjestämispaikkaan. Tämä on viesti, että jos todella joudutaan siihen pisteeseen, että jomman kumman on vaihdettava koulua, olkoon se kiusaaja. Onhan käsittämätöntä, että jos kiusaamista ei saada muutoin hoidettua kuin radikaalilla oppilaan siirrolla, niin se olisikin uhri, joka lähtisi toiseen kouluun. Tämä ei tietenkään poissulje sitä, että kiusaaja jäisi ilman tukea. Totta kai molemmille on järjestettävä sellaisia toimenpiteitä, joista he hyötyvät. On tärkeää tukea jokaisen lapsen ja nuoren kasvua ja kehitystä yksilöllisesti. On hyvä muistaa tätä aihetta käsitellessä, että kasvatuksen päävastuu on aina vanhemmilla. Olenkin huolissani siitä, että onko aikuisen auktoriteetti häviämässä kokonaan. Esimerkkinä, mitä tapahtui Janakkalan koulussa. Siellä 10-vuotias kuristi 9-vuotiaan tajuttomaksi koulussa. Koulun rehtorin lausunnon mukaan väkivalta on lisääntynyt kouluissa. Jos aikuinen ei pysty valvomaan järjestystä, kaikkien turvallisuus on vaarassa. Miten aikuinen voi puuttua koulukiusaamiseen ilman auktoriteettia? Meidän tulee edellyttää huoltajalta vastuuta lapsen käytöksestä. Yksikin oppilas voi luokassa terrorisoida koko opetusta ja muiden oppilaiden viihtyvyyttä ja turvallisuutta. Olenkin sitä mieltä, että jos opettaja ei saa oppilasta koulupäivän aikana kuriin, vanhempien tulisi velvoittaa hakemaan lapsi kotiin. Tein tästä kirjallisen kysymyksen. Näin toimitaan Sveitsissä. Tiedän sen, koska siskoni on siellä opettajana. Jokainen perhe on yksilö ja jokaisen perheen elämäntilanteet vaihtelevat. Ja yhteiskunnan tulee taata yksilöllistä tukea. Ja jos vanhemmilla ei ole keinoja, niin esimerkiksi perhetyöntekijä voisi tukea vanhempaa tässä kaikkein arvokkaimmassa tehtävässä, eli lapsen kasvatus. Täällä edustaja Heinonen otti esiin tämän vakavan 8-vuotiaan tapauksen kiusaamisesta. Että hän pelkää mennä kouluun, hän pelkää koulumatkoja, kiusaaminen on joka päiväistä. Sastamalassa sijaitsevan Sylvään koulun rehtori Jari Andersson on saanut huomautuksia, koska hän on puuttunut koulun ulkopuolella tapahtuvaan kiusaamiseen. Mikä on ihan käsittämätöntä. Hän on saanut tapauksista huomautuksia apulaiskanslerilta asti. On järjetöntä, jos 8-vuotias tulee rehtorille kertomaan, että häntä kiusataan, niin rehtori vastaa, no en minä voi siihen puuttua. Meillähän on perusopetuslain mukaan 29. pykälän 7. momentissa sanotaan näin, että koulun henkilökunnalla on velvollisuus ilmoittaa tapahtuneesta vanhemmille, mutta tapaukseen ei saa puuttua.
Anderssonin mukaan lakipykäliä luetaan niin kirjaimellisesti, ettei kukaan enää uskalla käyttää maalaisjärkeä lasten auttamiseksi. Lain auki kirjoittaminen on tehnyt osasta toimijoista vielä varovaisempaa, ettei vain tule syytettä. Ja aika harva kestää sitä julkista painetta, mitä tapauksista tulee. Ja tämä palvelee ainoastaan kiusaajaa. Tämä antaa vallan ainoastaan kiusaajille. Me tarvitsemme ehdottomasti lisää kurinpito-toimenpiteitä ja tämä Elovaaran lakialoite on yksi niistä. Tänään uutisissa koulupoika hakkasi toisen sairaalakuntoon. 30 muuta oppilasta seurasi vieressä ja kuvasi kännyköillä. Miten on mahdollista, että 30 oppilasta kuvaa kännyköillä, kun jotain toista oppilasta hakataan sairaalakuntoon? Mitä meidän ilmapiirissä on pielessä? Kyllä tässä tapauksessakin pitäisi ottaa kaikki nämä 30 oppilasta ja sanoa, että on ymmärrettävää, että aina ei uskalla mennä väliin, mutta vähintään pitää hakea aikuinen siihen apuun. Ja pyytää, että aikuinen tulee väliin ja kertoo, mitä täällä tapahtuu. No, yksi rohkea lukiolaistyttö löytyi. Hän oli ikkunasta nähnyt tämän tilanteen ja juossut väliin. Niin kuin sanoin, me tarvitsemme asennemuutoksen, me tarvitsemme rohkeutta ja me ennen kaikkea tarvitsemme työkaluja opettajille, jotta me voimme toimia tässä meille annetussa arvokkaassa tehtävässä, eli kasvatustehtävässämme. Kiitos tästä aloitteesta, kiitos edustaja Heinosen näistä aloitteista ja toivottavasti saan itse tähän kirjalliseen kysymykseen vastauksen. Meidän pitää tehdä kunnon paketti, jotta me saamme tämän kurin, koska ei tämä kiusaaminen ei ole mikään luonnonilmiö. Siihen voidaan vaikuttaa, siihen voidaan puuttua.